Mä lähden nyt ulos ja mä pohdin, että ottaisinko mä tän kameran mukaan. Mut ehkä mä jätän sen tänne. Mä ajattelin vaan ilmoittaa teille. Eikö se ookin hieno kartta? Mikä on sun lempimaa? Mikä on sun lempi maanosa tai jotain? Joo, mikä on sun lempimaa? Kommentoi alas, mikä on sun lempimaa. Ei mulla muuta. Lähdin pyörällä himasta ja perusjuttuja. Ärsytti kun satulasta tulee vettä perseeseen ja pysähyin siinä sitten ja jatkoin matkaa. Sitten rupesi kun tuntui töyssyseltä ja tapahtui seuraavanlainen asia ja kuului järkyttävä posaus. Box! Ja rupesi särisee oikeassa korvassa ja mun eturengas posahti. Ja ei siinä, nyt mä palasin tänne näin. Jos et kommentoinut jo sitä sun lempimaatas, niin nyt ois jo niinku aika. Nyt on niinku vakava paikka. Sillä lailla. Ei tästä tuu yhdellä pyörällä yhteen mitään. Robert F. Kennedy Jr. Ei vaan, mä oon aina tässä, koska tässä on paras valaistus. Tässä tulee niin kirkasta settiä. Mä lähden tänään Offin vauhtikisoihin. Ja jos et ole vieläkään kommentoinut sitä vitu lempimaata tai jotain, en mä tiedä, kommentoi vaikka lempieläimessä. Mikä on sun lempieläin? Tai älä kommentoi mitään. Tee jotain järkevää. Et tienaamaan rahaa, kun se on niin järkevää tienata rahaa. Joo. Mut jep. Tänään Koffin vauhtikisoihin 11 aikaa lähtee dösä. Kello on nyt 20:09. Olen herännyt hieman etuaikaan. Lol. Ja vähän pakkailu. Ja tää paita on vähän märkä vielä, mutta mä ajattelin, että mä kuivataan sen päällä, niin mä oon niin fiksu. Jep. Tää on se paita, minkä mä ripustin videossa kuivumaan tohon noin. Aika lifehacks. Tuolla on joku elukka. Yeah. Ja mä kuvailin eilen Santulle, kun me käytiin Burger Kingissä extemporeen, niin, ja mä otin sieltä strawberry oreo milkshake tai joku tollasen, niin mä kuvailin, että mun ulosteet viime aikoina on ollut vähän niinku se strawberry milkshake, koska se oli sellaista niinku nestemäistä, mutta sieltä tuli aina sellaista pientä paakkua mukana siellä pillissä, tiedätkö. Niin se myös kuvasi sitä tilannetta, mikä oli tuon meidän reissun jälkeen, kun mä menin vessaan. Sieltä tuli just sellaista. Ja tänä aamuna kaikille tiedoksi vaan suolen toimintapäivitys. Ohjauja. Joo. Mulla vähän niinku silleen plääni auki, että mitä helkkaria mä teen siellä Helsingissä. Kai mä menen sinne Koffipuistoon ja katon meiningit ja sitten keksin jotain. En tiedä mitä mä keksin, mutta jotain muu täytyy keksiä. Eipä siinä. Sitten on aika pitkä aika, kun mä viimeksi olin Koffivauhtikisoissa. Ja silloin mä osallistuin siihen, mutta putosin kyllä ekalla kiekalla, koska on nössö. Ja ehkä vähän hitaampi kuin muut. Jep. Nyt en ajatellut osallistua. Mä veikkaan, että se on sen verran suosittu tapahtuma, että sinne osallistuu vähän kokeneempia kavereita, vaikka mä nyt oon skeitannutkin aika pitkään, mutta ehkä mä en ole tarpeeksi taitava. Ehkä mä oon vähän kehäraakistunut, tullut kehäraakiksi. Jep, jos edes voi niin sanoa. Jäänyt vaan sille tasolle, missä aina oli. Oh my god, mikä paska kommentti. Noniin. Nyt mä lähden Helsinkiin, kello on 10:30 ja 11 lähtee dösä, katsotaan. Hyvin ehin. Täytyykö käydä kaupassa? En tiedä, se selviää myöhemmin. Tuli evästä matkaa Kongstrongia
No reppu otin sitten kornipatukoit LOL XD. Nyt on laskeuduttu Helsinkiin ja kohta ollaan Koffipuistossa. Kello on varmaan 20:11. Meitsi tuli tänne juna-asemaan. Ei varmaan tarvitse selittää minkä juna-aseman laiturille. Mä tulin tänne ihan päätyyn asti, että saa olla rauhassa, ettei tarvi miettiä mitään vitun sekopäitä. Mut joo. Pohdiskeleva olo. Oli paljonkin ajatuksia aikaisemmin, nyt on oikeastaan vaan sellainen olo, että täytyy päästä pois täältä, en mä enää jaksa. En mie enää jaksa. Tää oli varmaan tässä nyt hetken taas. Ei se Helsinki niin hieno paikka oo, et sinne aina tarvii tulla, mutta no, kerran vuoteeko vauhtikisat. Vähän on ehkä tällainen melankolinenkin olo, että mä saatan olla vähän synkempi kuin yleensä, mutta jep. Ihan sama. Paljon mietin kaikenlaista. Negatiivisia asioita, itsekriittisyyttä ja sen semmoista. Pohdin kaikkea, mitä ihmiset ajattelee siitä, kun tekee näitä vitun videoita ja muutenkin siitä, kun postaa somea enemmän kuin yleensä. Ja mä postaan yleensä jo aika paljon. Niin. Sitten ihmiset ajattelee mitä ajattelee. Eipä se nyt oo niin vakavaa. Eipä se oo niin vakavaa. Tää on kyllä ihan nättiä olla täällä. En oo koskaan käynyt näin pitkällä täällä laiturilla. Ei oo koskaan tullut mieleen. Eikä kyllä oo koskaan ollut tarvekaan. Mut nyt oli jotenkin, kun mä rullasin tuolta Taco Bellistä, niin jotkut, en tiedä, jotkut varmaan sosiaalihuollon avun tarpeessa olevat ihmiset siinä tanssia. Sitten kun mä rullasin ohi, niin ne rupes jotain huutaa siinä ihan skitsona, että joku rotittaa. Niin mä mietin just, että tää on täällä Helsingissä. Ei siinä. En mä nyt oleta, että niittenkään täytyy kaikkea kestää, mutta ne ei omista sitä katua. Mä voin rullata missä mua vittu huvittaa, mutta mä voin käyttää harkintaa siinä myös. Mut mä en ajatellut, että ne nyt sekois siitä, että mä rullaan niitten ohi. Mut joo. Mä en tiedä mikä niinku mega syöppöjä meitsi on, kun mä kävin Taco Bellissä ja sitten mä ostin vielä K-kaupasta tollaseet matkaevääks. Mut toisaalta sitten mä oon ollut tänään aika vähällä määrällä ruokaa liikenteessä. No söin mä siellä jonkun vitu vetiseen maissipaskalätyy siellä helvetin koffikisoissa. Se kyllä oli vähän skämmi, vittu 10 € jostain vetisestä maissilättyy, lettu, tako, pita, joku pitaleipä, paska juttu. Mut niin. Meikäläinen kyläilee tonne taaksepäin, kun siellä on joku tyyppi tuli koiransa kanssa tohon noin ainakin niinku yli 50 metrin päähän. Mut joo, eipä siinä. Sittenpähän se tulee. Mut jep.
haluan nyt omaa rauhaa. Ja mä veikkaan, että siellä junassakaan sitä omaa rauhaa ei tuu ole ihan vähän aikaa. Siinä tulee juna. This is life in the Helsinki City. En kuvannut tällä Action 4 mitään pätkää sieltä motherfucking vauhtikisoista. Mä varmaan teen siitä jonkun oman koosteensa sitten tonne Instagramiin. Saa nähdä julkaisenko sen sitten jonnekin YouTubeen tai jotain, mutta en tiedä. Pohdiskeleva olo. Kaikesta ystävyydestä ja semmosesta, tiedätkö, kun ei jotenkaan koskaan ole tän skede-homman suhteen osannut tehdä kavereita. Tai siis on paljon sellaisia hyvän päivän tuttuja tällaisia tyyppejä, mutta sit sellaisia niinku ihan niinku, miten se sanoo, verellä yhteenliitettyjä sidoksia ei oo. Et on paljon sellaisia hyvän päivän tuttuja, kenenkaan voi heittää läpyt ja niin edelleen, mutta se jää aika lailla niitten läpyjen tasolle. En tiedä. Mä oon miettinyt sitäkin, että onks mä sitten jotenkin niin erilainen ihminen verrattuna kaikkiin muihin skeittareihin, mikä nyt tulee sellaiseen vitu olin uniikki lumihiutale ajatteluun, mutta voihan se niinkin olla. Skeittaaminenkin on niin erikoinen kulttuuri. Sekin on niin hassua, miten se on kehittynyt nyt viime vuosien aikana. Tai viime vuosien, eli sanotaan nyt 15 vuoden aikana, että se on ollut, ja ehkä sitä voi sanoa, mutta se on ollut aikaisemmin ja saattaa vielä olla hitusen sellainen, sitä voisi melkein sanoa jopa fasistiseksi, tiedätkö, ja sellaiseksi tyyliltä, että jos sä oot erilainen, niin sä et oo tervetullut. Mut sitten taas nyt viime aikoina musta tuntuu, että kaikki nämä Voke-hommat ja muut, niin ne on niinku aiheuttanut sen, että skedeemisessä on paljon enemmän koko aika kaikkea niinku inklusiivisuutta ja muuta vastaavaa, että sitä koitetaan ehkä niinku keksimällä keksiä, että miten me nyt voidaan tehdä tästä taas jotenkin inklusiivisempaa. Eikä mulla ole siitä mitään vastaa, mutta se on vaan jotenkin huvittavaa, kun tää kulttuuri oli aikaisemmin niin sellainen, tiedätkö, että jos sä teet jonkun varjaa kickflipin, niin sä painut vittuu täältä, ja silleen, tiedätkö. Ja porukka tuomitsi jotain sun vaatteitas ja kaikkea muuta paskaa. Mut niin nyt sitten kaikki onkin yhtäkkiä silleen, all you need is love, ja niin edelleen. Et se on jotenkin hassua, mutta ihmiset kasvaa ja oppii. Tai sitten ne tekee sen paineen alla, mistä minä tiedän millaisia ne ihmiset sitten oikeesti on. Saattaahan ne vaan esittää ulospäin, että joo mä oon niin suvaitsevainen ja blää blää blää, mut sitten oikeesti ollaankin jotain aivan muuta. Mut ei siinä. Katsotaan selviäisinkö mä Lahteen tästä. Ehkä mä jossain vaiheessa. Tuolta tulee joku, mä veikkaan että on meikäläisen juna, mutta se selviää varmaan kohta. Toivottavasti kukaan ei vittu tuu häiritsee mua. Mä oikeesti sekoin, jos joku tulee häiritsee mua. Niinku, mä en jaksa nyt mitään sekoilua. En kyllä jaksa. Ja huomenna töihin. Mut se nyt on ihan perus. Aina vittu töihin. Pakko mennä töihin, niin saa rahaa vittu töitä. Koko aika töihin. Töihin. Vittu töihin. Jos Kelan paperien täyttäminen ei olisi niin vitu ärsyttävää ja mulla ei olisi mitään niinku velvollisuuden tuntoa mitään asioita kohtaan, niin mä varmaan oisin työtön. Mut koska mä oon parisuhteessa ja mä koen, että se on kunnioittavaa sitä toista työssä käyvää osapuolta kohtaa käydä myöskin töissä ja tuoda se oma siivunsa siihen pöydälle. Niin ei viitti heittäytyy ihan sellaiseksi, tiedätkö, elämän kouluksi. Mä oon jotenkin koittanut vältellä sitä
Vaikka mä niinku periaatteessa kuitenkin oon vähän sellainen. Olisi ollut niin helppoa olla elämänkoulu periaatteessa tällä tietyillä lähtökohdilla, mitä mun elämässä on ollut, mutta jotenkin se ei oo vaan mun juttu. Mä haluan aina löytää sen jonkun tavan kuitenkin tienata sitä leipää. Tiedätkö, ilman, että mun tarvii täytellä niitä vitun Kelan papereita. Mä en kyllä siitä jotenkaan välitä niinku yhtään. Tulipa tästä nyt pitkä jaarittelu, mutta eipä siinä. Meitsi varmaan lopettaa nyt hetkeksi ainakin. Hetkeksi ainakin tän. Mä saavuin Lahteen ja nyt mä oon täällä mäen päällä. Vitsi mikä riimi. Kato, siellä on valaistu patsas. XD. Käydään kattoo mikä se on. Vuosien tuki Lahden kauppaklubi ry, Lahden kokoomuksen kunnallisjärjestö. Ai, sus. No. Joo. Ihan vitun kiinnostava patsas. Ollaan itse asiassa tässä Huudeilla, missä mä olin lapsena päiväkodissa. Eli siis Onnelanmäen päiväkoti, minkä tilalla on nykyään joku kerrostalo. En tiedä kuuluuko tää nyt niin hyvin kuin mä skedeen, mut katsotaan. Mä oottelen just kyytiä. Tulee kuule. Iso Veikka hakemaan. Iso Veikka tulee hakemaan pienen karvasen veljensä. Olisikohan se tuolla jompikumpi noista autoista tuolla jossain kaukaisuudessa. En tiedä. Tässä on spotti. Hullu kurpispotti. Tuollakin on kai kaide. Ja. Niin. Jep. Katsotaan, että tuleeko lallu tähän näin. Oho. Sieltä se nyt tulee. Sieltä se kuule itse sankari tulee. No joo, tässä meikäläinen oli tullut sitten Lahden asemalle venailee dösää taas kerran. Ajattelin, että pääsen Mikkeliin. Yeah, bro. Nyt mä oon jo teleportannut himaa. Ja kuulokkeista soi Iron Maidenia. Ja töihin täytyis lähteä pyörästä perähtänyt edelleenkin se piru etukumi, mut whatever. Just laitoin tonne vauhtipyörää kyselyn, että paljon maksaa, jos ne korjaisi se. Mut joo, ei kai tässä sit töihin vaan. Töihin nextiin. Yes, I love work. Work my favorite.